Jumalauta. Maximo, tule tänne Kenwood Foundationille. Terve. Mulla on sulle tehtävä. No, sovitaanko, että mä tuun sinne sitten niin nopeasti kuin pääsen? Kuka siellä nyt on? Terve Ismo. Terve Maximo, tule sisään. Säkin mokomin. Hei, saaks mä kysyä sulta yhtä asiaa? No, Minkä takia sulla on pipo päässä sisällä? Tää on helvetin kylmä, et sä huomaa ite. No en. Istu alas, Maximo. Kiitos. Katoitko eilisen pokeripelin? En. Mulla ei oo maksukanavia. Ai no. Ei rahaa. Palkankorotusta varmaan tarvitsisi. Joo, se tekis kyllä tänään. No, mitä sä oot tehnyt viime aikoina? Mä kävin tuolla Ruotsin maalla. Ruotsin kuningasta auttamassa. Hänellä kävi niin hassusti, että joku rikollinen koitti varastaa sen kruunun. Mulle soitettiin sieltä. Sitten ne sanoi, mitä mun pitää tehdä. Sitten mä menin, etin sitä ja löysin sen ja kiedoin sen kädet Jesarilla. Ettei se pääse kukaan. Ai vangitsit sen hyvin. Joo, sitten mä vein sen sinne Ruotsin vankilaan. Se sai elinkautisen. No, tietenkin saa, koska Niin. varmaan telotettiin. No siitä ei tiedä. Mutta mikä tää sun duuni on? No, Perro on karannut mielisairaalasta. Ei kai. On. Miten se on mahdollista? Ei, tässä on vähän tietoa ja tarkempaa. Toi. Siis, milloin tää tapahtuu? Tää tapahtui tänään aiemmin päivällä. Aiemmin päivällä. Joo. Just. Miten se karkas sieltä? No, se karkasta vaan sateenvarjolla. Taas. Niin, vartija antoi sille tyhmänä. Tyhmä vartija. Joo, sai potkut jo. No just. Ei sille pidä antaa Tässä on kuva. Ei oo kyllä ihan sen näköinen, mitä oli silloin 10 vuotta sitten. Joo. Eiköhän tää onnistu näillä teidän resursseilla. Niin, sä siis haluat, että mä pysäytän Perryn ja vien se takas sinne mielisairaalaan. Joo, mutta tässä olisi firman piikkiin vähän tavaraa. Mitäs sulla on mulle? Pyttyspray. Taskulamppu. Voit vaikka lyödä sillä. Et muuta keksi. Enköhän mä sille muuten mitään keksi. Firman puhelin, tässä on prepaid-liittymä. No niin, ei tarvitse olla oma lasku. Tässä on tehty luotettava jesari. No niin, nyt puhutaan asiaa. Tää on kaikki mitä tarvitaan. Missä on mun klemmanit on? No ei oo varaa sellaisia. Ui. On kalliita. Jumalauta. Hirveä teknologia. Niin on. Kynsisakset. Joo. Tällainen. Mitä sä luulet mun tästä tekevän? En mä tiedä. Jaa. Kai siis joku pomminpesä. Enköhän mä jotain keksi. Pitsikirja. Joo. Mitäs mun täältä pystyy hämätä vihollisia? Joo. Okei. Keksit vaikka näitä karismaattisia vitsejä. Noniin. 2 kynää, toi toinen ampuu. Okei. Toinen ei muistaakseni käyttää oikein. Joo. Ja sitten pullo vettä. Pullo vettä. Mitä mä? Sä voit sprayailla sillä vaikka naamaa jotain, jos sä luet, että se auttaa. Okei. Enköhän mä näillä sitten päin. Vai onko sulla Ei, jotain? on mulla vielä. Oi, mitä sulla on? Päivän keno. Aha, onks voitto varma? Ei oo kyllä yhtään varma. No tästä voi voittaa sen miljoona.
Ja vielä Erik tuli. No niin, nyt enköhän mä näillä sen superhin. Muista ottaa kynsisakset mukaan. Joo, mä otan nekin vielä. Ei tässä sitten muuta, että lähdetään. Laittaa sitten. Joo. Mä nyt koitan sitten saada se perhyn kiinni. Hyvä. Hissi on rikki. Jumalauta, paskafirma. Hissit hajoaa ihan koko ajan. Jos mä olisin Perry, missä mä olisin tällä hetkellä? Tilussa. Sinne siis. Just wanna tell you how I'm feeling.